Hello, hello, hello. Kiitos ihanista kirjoituksista, mitä olette tähän asti lähettäneet. Aivan fantastisia, kertakaikkisen upeita tarinoita, tosi erilaisia. Mun täytyy myöntää, että kun mä luin ensimmäisen satsin näitä tekstejä, oli pakko soittaa Pirjolle ja Niitalle aivan välittömästi ja sanoa, että tää on niin hienoa kamaa. Ollaan tosi innoissaan. Esimerkiksi yhdestä tekstistä jo mietitään, että kuka meistä pääsee tämän oikeastaan esittämään. Ja mä voin lukea tästä pienen pätkän, tää on herkullinen. Tää on aamupuhelu syyskuussa 2009. Tositarina aamuvarhaiselta. 81-vuotias äiti soittaa normipuhelun 56-vuotiaalle tyttärelleen. Jälkimmäisen repliikit on jätetty pois, niiden puutetta ei edes huomaa. Anteeksi murteeni, nyt tulee tätä murretta tässä. Mies säikähin, että siellä nukut vielä, vaan otti jo herännä. No hyvä. Vähän tukkoselta kuulostat. Et vain oo sitä sika-influenssoa itelles hankkinna. Elä, hermostu heti, suophan sitä kyssyy. Kaku aina on kuule vähissä vuotteissa ja paljasti päin, semmossiin se iskö. No ei tarvi lukea lehdessä eikä tohtorien sanoa, kyllä vanha ihminen tämmöiset tietää, vaan ethän sinä usko. Et mitään mitä minä sanon tai yritän neuvoa. Aina oot olluna kuuroäitispuheille. Oot sitten ja valitat kun tuut kippeeksi. Eli äiti oli siis 81-vuotias ja 50-vuotias tytär. 56-vuotias tytär. Eli jotkut asiat ei koskaan muutu. Tuokin oli aivan fantastinen. Sitten oli äidin tarina tyttären syntymästä. Eli tällä äidillä on 4 poikaa ja sitten se oli saanut 20 vuotta esikoisen syntymästä. Hän oli saanut tytön. Niin mä luen tästä pienen pätkän. Tää on taas sit hyvin erityyppinen. Tiesin, että kertoisin yhtenä päivänä tyttärelle sen päivän, kun Saimi juoksi Suvannon rannalta 14 kilometriä Keiteleen kylälle ja 14 kilometriä kylältä kotiin ja palasi Espanjan tautilääkkeet mukanaan. Hänen palatessaan 2 pienintä lasta lepäsi mummoni Toinin sylissä kuolleena. Kertoisin Toinin keuhkotautiparantolat ja Vennamon tupaillat ja Suomen ja Neuvostoliiton bilateraalisen kaupan Keiteleelle synnyttämän farkkutehtaan pölyn, jota äitini Marita hengitti. Minun tarinani tytär keräisi aikanaan palasista, muistiinsa säilömistä siruista, joita en osaisi hänelle siivilöidä, jotka yrittäisin häneltä salata. Ja että siksi olisi niin paljon, mitä sille lapselle, nimenomaan sille tyttölapselle pitäisi kertoa, ja miten paljon sen tyttölapsen poskia pitäisi silittää. Mutta täällä on muuten yksi pieni tyttölapsi. Täällä on mun tytär Vilda, joka nyt ei suostukaan nukkumaan täällä auton turvaistuimessa, joten otetaan, oho. Oi, pitää silittää lapsen poskia eikä hakata niitä turvaistuimen kantoasiaan. Mut sit tulee vielä 3. tarina, tää on taas hyvin erityyppinen. Elikkä tää on nimeltään Äiti ja minä. Ja tässä on tarina alkoholistiäidistä. Mä luen tästä keskeltä pienen pätkän. Mitä vanhemmaksi mä tulin, sitä enemmän mua loukkasi ja hävetti äidin juominen. Mun äiti oli se, joka oli mun ylppäreissä humalassa, vaikka mä pyysin häneltä yhtä asiaa lahjaksi. Ja se oli, että hän olisi mun päivänä selvinpäin. Mun äiti oli se, joka törmäsi mun serkun häissä hääkakkuun. Sitten sitä hyssyttelyä. Ei näistä asioista kuule puhuta. Äidin pikkusisko kuoli viinaan. Joo, löytyi jouluaattona omasta oksennuksestaan sängystä 13 tyhjän kossupullon keskeltä. Äidin isoveli kuoli viinaan, mutta ei asioista puhuta. Kun kerran sukukahveilla vastasin äidin serkun kysymykseen, mitä äidille kuuluu, että en mä tiedä, kun emme pidetä yhteyttä, koska se juo. Hiljaisuus ja vaivautuneet katseet. Mitä vanhemmaksi mä tulin, sitä enemmän mä tajusin, että mun ei tarvi olla hiljaa. Mä en juo. Mä en ole juoppo. Se on mun äiti ja tää elämä on tehnyt musta tällaisen. Haavoittuvan, vihaisen, pelokkaan, rakkautta kaipaavan, mutta myös vahvan. Tää on osa tämmöistä ihanaa tarinaa. Tai siis kamala tarina, mutta ihana kirjoitus. Niin lisää näitä ihmiset. Lähettäkää lisää tarinoita äitien ja tyttärien suhteesta. Ja mua kiinnostaisi ehkä tällä hetkellä semmoiset pienet yksityiskohtat. Kuvaile mulle pieniä yksityiskohtia äidistäsi tai tyttärestäsi. Ja pistä ne tuleen tänne. Niin me tehdään niistä teatteriesitys. Moikka! Sanopa Vitsu moikka! Hello!